Moikka! Sori toi taustaääni. Mä oon TVn lähellä kuvaamassa tällä kertaa. Ja joo. Mä halusin tänään, tai kun tää on mun ensimmäinen Petsi-video, niin mä päätin nyt tehdä vaihtopetsi-videon. Et jos joku haluaisi vaihtaa munkaan petsei. Ja joo. Aloitetaan. Vaihtopetsi numero 1 on tällainen fretti, joka on, siis kuten huomaatte, tällainen valkoinen. Ja aika hyvässä kunnossa, paitsi kun mä ostin tän Kirppikseltä, niin täällä takana luki tää 4 ja sit täällä on vähän likaa. Eikä lue LPS ja täällä on reikä. Ja vähän kulumaa tossa nenässä. Vaihtopetsi numero 2 on tällainen kilpikonna, joka on mun mielestä tosi hyvässä kunnossa. Siinä lukee LPS tuolla. Ja niin, tää on mun mielestä tosi hyvässä kunnossa. Paitsi tuossa nenukassa on vähän jotain tollasta. Mut mä voin yrittää putsata sen. Ja tällä on reikä. Vaihtopetsi numero 3 on tällainen pieni pupu, jolla lukee LPS ja on vähän likaa täällä takana. Ja se on aika hyvässä kunnossa muuten. Ja sillä on reikä. Vaihtopetsi numero 4 on tällainen possu, jolla ei ollut oikeasti glitteriset korvat, mutta mä laitoin kynsilakkaa ja sitten laitoin sellaista läpinäkyvää kynsilakkaa päälle, että nämä on sellaiset aika sileet. Ja tää on tosi hyvässä kunnossa. Mä ostin tän Kirpputorilta, mutta se ei haittaa, koska tää oli sellaisessa pikku muovipussissa hyvässä kunnossa. Ja täällä takana on vähän noita glitterijälkiä tossa esim. On vähän ja vähän täällä on likaa, mutta mä voin poistaa ne. Ja sitten täällä on reikä. Vaihtopetsi numero 5 on tällainen haisunäätä, tällainen tumman liila, jolle mä laitoin glitteriä tänne, mutta nekin mä voin poistaa, jos joku haluaa. Ja tää on vaan tällainen haisunäätä. Tällä tuskin lukee LPS, mutta tällä on reikä. Viimeinen vaihtopetsi, eli vaihtopetsi numero 6, on tällainen pommi, jolla on LPS-merkki tuolla jalassa. Ja tää on kans tosi hyvässä kunnossa, paitsi täällä on vähän ruostetta tuolla kaulassa. Mut joo, tää on tosi hyvässä kunnossa. Täällä ei pitäisi olla mitään vikaa. Tai likaa siis, ja vikaa. Että on kans tosi hyvä kuntoinen ja tästä mä pyytäisin vähän parempaa petsiä. Ja tällä sitten on tuolla koodi ja reikä. Nähdään seuraavassa videossa. Ja mä laitan kai kuvaukseen mun Instagramin ja tällaiset. Että nähdään seuraavassa videossa. Moikka!